Tänään me fiilistellään vähän skeittauksen alkuaikoina harrastettua lajia eli slalomia. Kaikki, jotka on nähnyt Dogtown ja Sea Boys-leffan tietää mistä on kyse, mutta kaikki muut saa tietää lisää ohjelman loppupuolella. Mitä sä voit kertoa slalomin historiasta? Sehän ulottuu niinku 60-luvulle ja jenkkeihin. Rullalaudalla ei aluksi oikein tiennyt mitä tekisi, niin sitten laskettiin vähän mäkeä ja sitten joku keksi laittaa samanlaisia keppejä kuin alppihiihdossa ja sitten ruvettiin pujottelemaan niitä ja se oli sitä aika pitkään koko rullalautailu, että laskettiin mäkeä ja pujoteltiin keppejä. Se ratkaiseva käänne oli oikeastaan tuossa niinku 70-80-luvun vaihteessa, kun tuo vertikaaliskeittaus, ensin lähdettiin puuleista ja sitten mentiin näihin ihan ramppeihin. Niin se saavutti niin paljon suosiota, että oikeastaan kaikkea mitä muuta ei enää tehtykään. Mutta sä luulen, että tää saattaa vielä tästä niinku nousta? Ainakin Suomessa olisi toivottavaa, että täällähän tää niinku, tässä on kaikki harrastajat, ketä on nyt täällä näin. Onko se näin pientä? Kyllä mä voin sanoa, että se on melkein tässä näin. Monet ei edes tiedä, että tällainen laji on olemassa, niin ei sitä nyt kukaan lähde harrastamaankaan. Itse kun näkee jonkun vetävän, niin näyttää siltä, että tää on vähän niinku lumilautailis. No, tässä on se oleellinen ero niinku just tuohon lumella, esim. Laudalla tai sitten suksilla slalomiin, niin tässä pystyy ottaa vauhtia lisää ilman, että on mäkeä. Tää pystyy vetämään niinku tohon suuntaan yhtä lujaa melkein kuin tähän suuntaan. Tässä on tämmönen niinku melko standardi temppulauta. Eli renkaat on tosi pienet, kapeet. Trukkia on yleensä aika kireellä, ei käänny juurikaan. Kun vertaa tähän tällaiseen slalomlautaan, niin nämä renkaat tosi paljon leveämmät. Toinen ero on nämä trukit, nämä on tosi paljon kapeammat ja sitten tosi löysällä. Sitten olisi tällainen vähän perinteisempi, eli tämä on tämmöistä niinku puurimoista tehty. Se mikä tässä on niinku eroa tohon, niin on nämä trukit. Tää on ihan oma designi. Tässä on jousitus. Normaalitrukeissa on tämmöinen kumipivot-systeemi. Niin tässä on ihan jouset. Pokkis, kerropas milloin sä kokeilit slalomia ensimmäisen kerran? Se taisi olla 78. Rullalautailuhan silloin kielletty laji. Kadulla jos poliisit näki, ne pysäytti ja antoi rangaistuksen. Slalomia tätä kesää ennen, niin mä oon 79 vetänyt viimeksi. Ja nyt jo lähtee vähän sujuun, kyllä hirveetä vielä. Saa pikkusen enemmän raneja sisälle. Mä just laskin nauroin tossa, että ennen tätä päivää niin 4 viimeisen harjoituksen keskiarvo oli 9 vuotta, nyt se on enää 7 vuotta. Meinaat sä jatkaa? Kyllä, tietysti. Etupyörät lähti alta ja olkapää sukellus. Arppitatuointi. No ois varmaan ollut ihan hyvä, jos tässä olisi vähän skeittilaudallakin seissyt aikaisemmin. Jos tuntuu, että tulee vauhtia, niin älä hyppää suotta pois. Anna mennä vaan. Oota. Me vaan ottaa tuolta ylhäältä taas vauhdit. Mä teen sulle tähän erikoisradan. Miksi mulla on hame? Yeah! God damn it. No niin, sehän meni ihan kuin vanhalta tekijältä. Onneksi olkoon. Kiitos. Oikeesti en olisi ikinä uskonut. Mä olin ihan varma, että tää ei oikeesti tuu menee. Mut sit se alkoi niinku tuntua ihan easyltä. Hitto vieköön. Hei, kiitos sulle vielä. No. Ja toivottavasti saatte lisää harrastajia. No. Messi. Ensi viikolla hiessä mukana muun muassa Swamp Volley-laji. Tämä vähän erikoinen suolentopallo. Nähdään silloin.